Yksi, kaksi, kolme. On maailma kirkas kuin oksaplaavin, se puhki palaa joka paikasta. Kuvat luotu on keskustassa Hongkongin, siellä tyylitaju on hirmu kallista. Milla Jovovitsin taas taistelevan näin? Milla päänsärky sinkoili katsoja päin? Perseen anorektisen peittää, asuu tyhmän mua keittää, se on ruudussa ain. Taas kameraa kouluttaa vimmerin kur, se uppoo sivuhahmon anukseen. Hän tahtoo kai saavuttaa jotakin suur, mut kelpaiseis pikku kakkoseen. Milla taas hemofaagit tuo taisteluun käy? Milla vaikkakin kuolee, niin verta ei näy. Narttu, et osaa näytelläkään. Ja vaikkei aina täytyisi ikään, on se kaikki minkä sain. Joo! Hammer time! Ei ota voi ymmärtää Einsteinikaan, ei pysy se ees raameissaan. Tyhmyyttä tarvii olla enemmän kuin saa, tahdot silmääsi irti puukottaa. Milla älykkyyteeni raiskauksen suo? Milla vihaat ikkuvat synapsiini nuo? Lortto, oot kuin 13V-poika. Yhtä karismaton ja hoikka, vähän miehisempi vaan.